täällä Henrikka Pullia, kokoomuksen puoluekokous, Lappeenranta. Verkkouutisten haastattelussa Taisto Jantunen Ydinhämeen kokoomuksesta. Eilen kokoomus sai uuden puheenjohtajan. Mitkä ovat nyt tunnelmat? No ei ihan kirkkaat kyllä. Kyllä mä olisin toivonut, että istuva puheenjohtaja olisi saanut jatkaa. Se oli minun toiveeni ja myös yhdistyksen toiveeni. Mitä luulette, onko tämä repivä vai päästäänkö tästä rakentamaan kuitenkin yhtenäistä joukkuetta? No kyllä semmoinen vaikutelma jäi, että kyllä joukkue rakentuu tästä kyllä, mutta ottaa vähän aikaa. Ei ihan hetkessä käy. Millaisia terveisiä lähetätte Petteri Orpolle? Miten joukot otetaan haltuun ja mitä toiveita teillä on Hämeessä? No siis toiveet tietysti kohdistuvat siihen, että kokoomuslaiset niin kuin aatteet ja asiat niin menisi eteenpäin. Ja että ne saisi niin kuin hyvän vastaanoton. Se olisi se, varmaan se päällimmäinen toive. On asioita, jotka ovat pahasti kesken. Esimerkiksi tämä sote. Sote ja ei meillä vielä ole tietoa siitäkään, että mitä tämä kilpailukykysopimus tuo tullessaan. Et toivottavasti se menee nyt vähän reippaammin ja ripeämmin eteenpäin ja myös näkyy sitten taloustuloksissa. Mikäs teillä Hämeessä on suurin haaste kokoomuksena tällä hetkellä? No eräs haaste on ainakin se, että jäseniä tarvittaisiin lisää kyllä. Et esimerkiksi meillä kun kaksi yhdistystä yhdistettiin, niin jonkun, siis aika huomattavaakin jäsenkatoa tuli sen seurauksena. Ja yhdistys toimii kyllä ihan ripeästi, meillä on ihan hyviä tuloksia saatu aikaan, mutta aktiivit ovat, sanotaan, että 20% siitä koko määrästä. Muut ovat kannattajajäseniä. Toivotaan, että tuuli kääntyy tässä, mutta oikein hyvää kesän jatkoa ja kiitos haastattelusta. Kiitoksia samoin. Kiitos.